mitäs taas? No niin, mä oon täällä, tää on miniklippi tälläin, täällä on miniklippi tälläin. Siis miniklippihan on tämä pelipaikka, täällä on kaikkia pelejä ja näin, ja täällä on, kattokaa, Dude Clay Perfect, ja no niin, täällä sitten Motocross Nitro, Apopi here, jos tulee tähän Motocross Nitro, eli tämä on maksullinen peli, please here, niin täältä on Aces, eli EA Sport Game, eli täältä pelaa parhaita pelejä, hintaa 3 tai 4 euroa, sä maksat, niin pelaat näitä EA Sport Gamea. Täällä on Involved, pelaa ensimmäisenä. Siis täällä on tota niin kaikki Xbox-pelejä ja Xbox Oneille nämä pelit oikeastaan kaikki, mutta täällä on kaikki ja FIFA 15, kaikki mahdollinen. Miniklippi on siis täältä, mennään tänne miniklippiin ihan alas. Ootapa täältä Android Games. Täällä on Androidille kaikki pelit, siis täällä on Berlin, Age Stars, Blagues, siis Beast Goosekin on tota niin Androidille, eli tää tietenkään Androidille tää silloin näin jotenkin, siis täällä on kaikki mahdollinen. Joo, eli ja sit on tää EA Agus, eli mä tän näytin jonkin, ja tää on yruttomuotekin huono, täällä on Starship, ja itestä mä tykkään tästä pelistä, tää on hyvä tää Teaser Arena, eli tää on tämmönen vähän jännä peli, mä en osaa selittää tätä, mutta katsotaas. Oikeesti. Siis mä en osaa selittää tätä peliä. No niin, okei, tässä on tässä tää areena näin ja täällä on kaikki ukot täällä näin. Tää on mun Warrior, Make Warrior on tossa ja täällä sitten kaikki pelit, kentät. Täältä näin ja ready. No niin, okei. Mennäs pelaamaan. Mitä paskaa? Develop. How to play. Okei, siis tämä on how to play. Next and close. No niin, okei. Random show to look list. I'm here. Fucking games. There. Okei, täältä saat siis sitten nämä. Mä tykkään tästä okosta eniten. Ei tämä ku. Anteeksi. No niin, okei. Playing to go. New lobby. Lobby name. Pistä vaikka you. You. No niin, okei, you. No niin, played. Video on, tämä on tämmönen vaan tämmönen näppäilypeli, ei se oikeastaan mitään tehdä. Okei. Joo, täällä on public. Missä on public? Invited only. Okei. Okei, no niin, nyt aloitetaan. Shit. Okei, tää on jousi pysty siis, tämä on jännä silloin, että sä voit tässä näin vetellä, miten sattuu. Okei, täällä on tämmönen tyyppi, joku kuoli. Jään, kuoli, se kuoli, no niin, onneksi olkoon, no niin, eli täällä voidaan pelata tällä vaan, ja täällä näin, ja tänne mennä näin. Eli tää on tämmönen jännä peli. Kuoli. Okei, no niin, se kuoli, no niin. Täällä on Teaser Arco. En mä saanut kuin yhden. Please, don't. Go it way. Alright. Thanks for watching my video. Muistakaa tykätä videosta, eli tää on tämmönen jousan, but please. Noniin, ja Teaser Arena. Eli jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää peukkua sinne alas ja tilatkaa kanava, ja oikeesti tilatkaa tää kanava. No niin, eli tää on tämmönen ammuntapeli, tässä jousia pystyy ampumaan näin ja no niin, eli tota no niin, jos tykkäsit videosta, niin eli tilatkaa kanava, mulla on 6 tilaa ja onneksi olkoon mulle. Eli tässä ei ole mitään omitusta tekemistä. Mä vihaan näitä tyyppejä. Okei, se oli moro. Se on moro ja se on Joakim täällä taas. Tilatkaa kanava, pistäkää peukku sinne alas. Tää on jo mahtavaa, eli YouTube ei katso kapas mun täältä näin. Mennään YouTubeen. Joo. Haloo. Niin. Henry Halonen. No niin, täällä näkyy mun video tänään, niin pistän tästä näin. Mulla on 6 tilaa ajana, niin ja mulla on uusin video, niin mä en englis taito. Mun ruokahaste on siis tossa ja vanhalta vuosilta. Tää on
siis tämä on se vanhimmin video. Tää Toyota Corolla Drifti. Eli mun Corolla videota ei tuu enää, siis ne on myynnissä Corolla. Ja voisi näyttääkin sen jo teille. No niin, eli saan mun Corolla. Se on myynnissä nyt. Toyota Corolla 1,6 GT. Siis on GT ihan oikeesti. Aina summa 9 € kuukausi. No niin. Eli tota niin, anteeksi, no niin. Eli tässä näkyy sitten tätä kaasari. Eli tää on se 500 € kaasari. No niin. Vuosimalli, täällä on bensiini ja kaikki. No niin, eli ois tommonen Corolla myytävä, niin soittamalla saa lisätietoja. Vaihdit vasta uusi kaasari, alle 500 €. Jotta auto ei saa 300 €, vai että minä onnistuu mopoilemaan mopoa hankkimassa. Jos tykkäsit videosta, niin tykätkää kanavaa ja, ei kun siis tykätkää videota ja tykätkää kanavaa, se on varmaan moro.